Tänään me koitetaan semmoista uutta dekkiä, jota mä oon tehnyt. Se on tämmönen Golem Witch. Ja no oikeastaan ne chestit tästä ekaa. Jos tulisi jotakin hyvää. Ja mulla on ne gemint vielä. Niitä ei oo paljon, kun mä aukasin ne 2 Super Magical chestia. Mä säästän ehkä tähän Giant chestiin. Siitäkin voi tulla jotakin hyvää. Joo. Mennään botleen. Jos me saadaan 2 kruunua, niin me saadaan Crown chesti. Koitetaan voittaa. Ei oo eliksirpumppia ekana korttina. Ei oo hyvä alku. Ja sillä oli. Mulla on vähän isompi levuinen kuin sillä. Musketeeritakaan. Sitten laitetaan vaikka Witch. Mitäs se tekee? Sitten laitetaan vaikka nuo, että mä saisin tuo eliksirpumpun. Ja se tietenkin arvaa. Saan tapettua nuo barbaarit. Mulla ääni vähän käheenä. No niin, saatiin laitettua tuo eliksirpumppu. Säästetään tähän golemiin. Ei. Joo, ja tällä on... Tää dekki on niinku... Tää tuhoaa kaiken, kun on double elixir. Toivottavasti. Mä oon testannut, niin silloin tää ainakin... Tää toimii parhaiten silloin, kun on double elixir. Mun pumppu on melkein tuhoutunut. Saamme 1 iso push tästä vielä. Ja nyt se tuhoutui. Se laittoi rokeetni aika ikävästi. Laitetaanpa tuosta. Sitten vaikka tämä. Ei se sai tuhottua meidän golemi. On meillä vielä kuitenkin golemitit. Vielä. Ne meni pumpun kimppuun. Ainakin kyllä tuhoutu. Saatiin tuhottua torni. Nyt meidän pitää enää vaan puolusta. Näin. Saatais tuosta tuhottua. Fireball siitä. Ei. Ei voi olla totta. Se sai niinku viime sekunnilla tuhottua se. Me saadaan taas aika helposti defendattua tuosta. Barbaarit sieltä. Eliksirpumppu. Tämä. Niinpä tietenkin. Ei me ihan hitty. Sitten täältä tämä. Sitten nämä. Saadaanko tasuri? No, tuli tasuri. Oi mä vielä. Tietenkin. Ei saa, että tuli tasapeli. Jatketaan. Seuraavan battleen vielä
1 crowni, niin saadaan crown chesti. Mennään seuraavaan battleen. Jes, nyt mulla on eliksirpumppu. Se aloitti aggressiivisesti. Mä puhun vähän hiljaa. Mä en tiedä miksi. No niin, nyt ääni parani. Tuli pikku voice crack. Noin. Sitten tästä näin golemi. No mulla on kuitenkin niinku vielä ykköslevun golemi, et se ei oo mikään maailman paras. Pakko puolustaa tuo. Saahanko mä vielä vitsi? Saahan. Täältä näin. No minionit sai puolet sen enusta pois, sai kokonaan. Pum. Ei, se on nyt Juholla. Tämä tekee sen. Se laittaa varmaan sen. Joo, mä arvasin. Golemi täältä. Noniin, nyt on double elixir. Sillä on kummatkin tornit heikkona. Tuosta noin, se ei saanut melkein mitään damagea. Ei. Älä sano, että mä missasin. Kaikki missasin. Double witch. Double witch action. Toinen pumppu. Tuosta noin. Tää ei voi olla. Jes, tuli voitto. Nyt täällä. Crown chesti avataan. Ei tullut mitään. No 5 musketeeria. Ihan ok. No niin, ja nyt jatkuu. Mä vahingossa suljin tämän puhelimen. Mennään vielä yksi viimeinen battle. Ei oo taaskaan eliksirpumppua. Ekassa kädessä. Mä en huomannut yhtä. Ei. Mä katsoin justiinsa johonkin muualle, niin sitten mä en huomannut yhtään, että se laittoi I'm so dumb. Einkö. En ehtinytkään. Miksi mä laitoin sen golemin nyt? Eikä. Nyt on mun toinen torni on aivan low HP. Mä oon huomannut siinä alussa sitä Hawk Rideria. Ja se
Fireballosta on meidän eliksirpumpuun. Mitä nyt lagittaa? Ei. Huomasitteko te, kun mulla lagas? Herra Jumala. Pakko tehdä tuommoinen pikku kikka. Jos me tästä nyt vielä voitetaan, niin mä en muuten ihmettele. Sekkaa. Send everyone. Ei tuo. Ei voi olla totta, että se on totta se viimeisen battlen epäonni. Niin kuin mun ekassa jaksossa. Tää on siis toinen osa. Tänään niin te varmaan huomaatte siitä otsikosta. Joo. Tässä oli tää jakso. Nähdään seukki kerralla. Moi.